Oli jollain syystä se vastusmittari. Dynamiitti. Ei, se vielä on karkittu. Kettä on kunnossa. No niin, kuka tässä haluaa tehdä nyt ensimmäisen paukun autonomainen? Kausi avajaisti. Niin. Avajaispaukku. Jouluavaus. Siinä on myllyjä. Huomenna alkaa. Tuossa on Johan päät ja Voppu. Ja nyt kun tuossa räjähtää, niin pinnalla olevat dynamiittipatruunat, niistä ei pitäisi lentää mitään. Sitten tuosta tuo vedessä oleva paukku nostattaa veden nyt aika korkealle. Ja nyt kun kuuntelette, sillä oli nalli numero 11 ja 13 ja 17. Niin nyt niin pitäisi korvalla kuulla se jaksotus. Ja kaiku vasta. Ja kaiku varmaan tuolta kyllä tulee tosiaan takaspäin. Mutta näissä räjäytystöissä aina kannattaa miettiä sirpaleen vaikutusta, painin vaikutusta, että ei missään nimessä niin mieti sitä, että tää on niinku ihan... Puu auki, niin ei mä korvasta. Laita johot sivuun. Paljonko tämä? No nyt meillä on siellä 6 nallia, eli se ykköstaso on vieläkin. Pitikö tätä pitää pois? Sitä painetaan koko ajan pois. Joo. Siirrytte paikkoon, niin näkee. Lähtö! Aika korkeaa. Sinne lähti.